No niin, nyt ollaan Hämeenlinnan panssarimuseossa Timin kanssa. Ajeltiin tänne äskettäin ja otettiin liput ja tultiin sisään. Joo, hienoa. Panssarimuseo Parola. Tervetuloa matkalle läpi Suomen panssarihistoriaan. Täällä Parolan panssarimuseossa astutaan suoraan sotahistorian käännekohtiin ja päästään näkemään läheltä ne teräksiset jättiläiset, jotka ovat muovanneet maamme puolustusta vuodesta 1919 alkaen. Museon kokoelmat ovat kansainvälisestikin ainutlaatuiset. Täällä voit verrata toisen maailmansodan legendaarisia panssarivaunuja, kuten neuvostoliittolaista T-34 ja saksalaista Stug 3 rynnäkkötykkiä, aina nykyaikaisiin taistelupanssarivaunuihin asti. Sisähallien lisäksi ulkoalueet ja ainutlaatuinen panssarijuna tarjoavat kattavan läpileikkauksen siitä, miten kalusto ja niitä käyttäneet joukot ovat kehittyneet vuosikymmenten saatossa. Hyppää mukaan kierrokselle ja katso, miltä näyttää aito teräksinen historia. Parolan panssarimuseossa panssarintorjuntakiväärit muodostavat keskeisen osan suomalaisen jalkaväen panssaritorjunnan tarinaa. Aseet on sijoitettu museon päänäyttelyhalliin omistettuun vitriiniin, jossa voi tutustua suomalaisten sotilaiden talvi- ja jatkosodassa käyttämiin raskaisiin torjunta-aseisiin. Keskeiset museossa esiteltävät mallit. 20 millin L39 norssupyssy. Aimo Lahtisen suunnittelema suomalainen puoliautomaattinen panssarintorjuntakivääri, joka on näyttelyn tunnetuin ase. Noin 50 kiloa painava ja yli 2 metriä pitkä kivääri kehitettiin läpäisemään 1930-luvun lopun panssarivaunut. Vaikka sen teho alkoi myöhemmin hyökkäysvaunujen panssarien paksuuntuessa hiipua, se säilyi tärkeänä aseena muun muassa tähystyspesäkkeitä ja konekivääripesäkkeitä vastaan. 13,2 mm L35/36. Suomalaisen kehitystyön varhaisimpia prototyyppejä ja kokeiluaseita, jotka tasoittivat tietä lopulliselle L39-mallille. Saksalainen 7,92 mm PZB-38 kautta PZB-39. Suomen jatkosodan aikana hankittuja keveämpiä saksalaisia panssarintorjuntakivääreitä, joita käytettiin täydentämään kotimaista tuotantoa. Neuvostoliittolaiset sotasaalisaseet 14,5 mm PTRD ja PTRS. Suomalaisten rintamalla saaliksi saamia ja omassa käytössään hyödyntämiä neuvostoliittolaisia panssarintorjuntakivääreitä. Näyttely tuokin hyvin esille sen, miten panssarintorjunta joutui kehittymään nopeasti. Panssarintorjuntakiväärien aikakaudesta siirryttiin sodan edetessä kohtaamaan raskaampaa kalustoa polttopulloilla, kasapanoksilla sekä lopulta sinko- ja putkiaseilla, kuten panssarikauhu ja panssarinyrkki, joita esitellään museon erillisessä panssarintorjuntahallissa.
T-55 ja Leopard 2A4 panssarimuseossa. Parolan panssarimuseon ulkoalueella ja näyttelyhalleissa nämä kaksi vaunua edustavat kahden eri aikakauden ja liittoutuman sotilasdoktriineja. Ne kuvaavat konkreettisesti kylmän sodan ja sen jälkeisen ajan panssariteknologista hyppyä Suomen maavoimissa. T-55 kautta T-55M. Neuvostoliitossa kehitetty T-55 oli pitkään kylmän sodan ikonisin taistelupanssarivaunu ja maailman eniten valmistettu vaunutyyppi. Suomi osti T-55-vaunuja Neuvostoliitosta vuodesta 1965 alkaen, ja ne muodostivat vuosikymmenien ajan Suomen panssarijoukkojen rungon. Pääaseistus: 100 mm rihlatulla putkella varustettu tykki. Erityispiirteet Suomessa. 1980-luvun lopulla vaunut modernisoitiin Suomessa T-55M-standardiin. Päivityksessä vaunuihin asennettiin muun muassa boforsilainen ammunnan hallintajärjestelmä, laser-etäisyysmittari, passiiviset yönäkölaitteet sekä telasuojat, mikä paransi niiden taistelukykyä huomattavasti. Museossa. Panssarimuseolla on nähtävillä sekä alkuperäisasussa oleva T-55 että Suomen tekevän modernisoinnin läpikäynyt T-55M. Leopard 2A4. Saksalainen Leopard 2A4 edustaa kolmannen sukupolven taistelupanssarivaunuja ja merkitsi Suomelle suurta hyppyä länsimaiseen panssariteknologiaan. Suomi osti käytettyjä Leopard 2A4 vaunuja Saksasta vuonna 2002 korvaavaan vanhentuneen neuvostokaluston, eli T-55M ja T-72. Pääaseistus: 120 mm sileäputkinen Rheinmetall-tykki, joka kykenee ampumaan liikkeestä tarkan digitaalisen ammunnan hallinnan ja vakautuksen ansiosta. Suorituskyky: erinomainen liikkuvuus, 1500 hevosvoiman V12 turbodieselimoottori, tehokas komposiittipanssarointi sekä kehittynyt lämpökamera ja lasertähtäinjärjestelmä. Museossa. Museoalueella oleva Leopard 2A4 antaa kävijälle mahdollisuuden vertailla maavoimien nykyaikaisempaa kalustoa rinnan vanhemman T-55M-sukupolven kanssa. Oh. Monenlaista systeemiä. Se on avattu, että näkee kaikki. Ukki olisi tykännyt kyllä. Miksi se ei tullut koskaan mun kanssa?
Tää Timi tykkää. Hyvä on. Mikä hieno. Ei mä en mennä tähän vaan. Joo, voi mennä, kato niin. Kirjoittaa. Varo. Oi. Joo, naisen olo vielä, että istuu tämmönen. Niin. Mikä pieni se on. Noin. Oi. Miltä se vaikuttaa? Hyvä. Mistä tykkää, mistä ei? Tukee kaikki, joo. Ei. Hienoa. Parolan panssarimuseon ulkoalueella olevat irtonaiset osumia saaneet tykkitornit, eli niin sanotut osumatornit, ovat yksi alueen pysäyttävimmistä ja havainnollisimmista nähtävyyksistä. Asevoimat ja ammusten valmistajat ovat käyttäneet kyseisiä torneja koeammunnoissa ja ammuskokeissa. Niiden tarkoitus on ollut testata käytännössä, miten eri panssaritorjunta-aseet, ontaloammukset ja alikaliberiammukset läpäisevät paksua valuterästä tai miten pirstoutumisvaikutus käyttäytyy osumakohdassa. Mitä torneissa näkyy? Ammuksen läpäisyjäljet. Tornien kylissä ja etupanssareissa on selkeitä reikiä, syviä kuoppia ja sulamisen merkkejä. Suorat läpäisyt näyttävät konkreettisesti, millaisella voimalla nykyaikainen panssarintorjuntagranaatti kykenee tunkeutumaan 10 senttimetrien teräksen läpi. Eri vaunutyyppien tornit. Ulkoalueella on ollut kokeiltavana muun muassa vanhempaa neuvostoliittolaista vaunukalustoa, kuten T-55 taistelupanssarivaunun torneja. Osumien vaikutus. Tornien vauriot havainnollistavat vaunun miehistön olosuhteita taistelukentällä. Pienikin läpäisy tai sisäpinnan pirstoutuminen, spalling, tuo esille sen, mitä vaunun sisällä tapahtuu osuman hetkellä. Nämä tornit toimivat erinomaisena oppimateriaalina ja muistutuksena teräksen ja modernimpien ammuntateknologioiden välisestä voimatasapainosta. Oo, moottori. Se on eri vehkeitä. Oho. Vahvoja vehkeitä. Mitä jaksaa tuommoista isoa tankkia, niin painavaa tankkia, sotakoneita, niin kuljettaa erilaisia hommia.
Parolan panssarimuseon ulkoalueen panssaririvit, eli niin sanottu panssarikenttä, ovat museon kuvauksellisimpia osia. Pitkiin riveihin järjestetyt vaunut muodostuvat kronologisen ja visuaalisen läpileikkauksen Suomen panssarihistorian eri aikakausista. Ulkona olevat rivistöt pähkinänkuoressa. Sotasaalis ja jatkosodan kalusto. Rivistöjen alkupäässä on toisen maailmansodan aikaisia neuvostoliittolaisia vaunuja, joita Suomen armeija otti saaliiksi ja käytti omassa toiminnassaan. Näitä ovat muun muassa kevyet T-26-vaunut, monipuoliset BT-sarjan vaunut sekä legendaariset T-34-85 taistelupanssarivaunut. Erikoisvaunut ja korjauskalusto. Tavallisten taistelupanssarivaunujen rinnalla ulkona on edustettuna monipuolinen joukko erikoiskalustoa. Riveistä löytyy silta- ja raivausvaunuja, hinausvaunuja sekä erilaisia panssaroitua miehistönkuljetusvaunuja, kuten neuvostoliittolaisia BTR- ja VMP-sarjan vaunuja. Kylmän sodan ja myöhemmän ajan kalusto. Ulkoalueella näkee selvästi Suomen maavoimien kaluston kehityksen sodan jälkeisinä vuosikymmeninä. Riveissä seisotetaan rinta rinnan muun muassa neuvostoliittolaisia T-54 ja T-55 vaunuja, raskaampia T-72 taistelupanssarivaunuja sekä brittiläisiä Charioteer ja Comet vaunuja, joita hankittiin Suomeen 1950-luvulla. Ilmatorjuntapanssarivaunut. Mukana on myös erikoisempaa ilmapuolustuskalustoa, kuten saksalainen toisen maailmansodan aikainen ITPSV-41, L-62 Anti-2 sekä myöhempi T-55-alustalle rakennettu ITPSV-90 Marksman. Rivistöt on sijoitettu siten, että kävijä voi kävellä suoraan vaunujen välistä ja vertailla niiden kokoa, muotoilua sekä panssarien paksuutta eri aikakausilta. Parolan panssarimuseon ulkoalueella sijaitseva korsu on rakennettu havainnollistamaan sodan ajan panssarin torjuntajoukkueen
tukikohtaa. Se ei ole pelkkä yksittäinen suojakammio, vaan kokonaisuus, johon kuuluvat maastoon tutut juoksuhaudat, tuliasemat ja varsinainen miehistökorsu. Korsun keskeiset ominaisuudet. Rakenne ja maastoutus. Korsu on rakennettu sodanajan mallien mukaisesti hirsirunkoiseksi ja upotettu maan alle. Katolle ja sivuille on kasatut maa- ja hiekkakerrokset antavat suojaa tähystystä sekä sirpaleita vastaan. Maanalainen miehistötila. Korsun sisällä pääsee näkemään, miten ahtaissa ja pelkistetyissä olosuhteissa rintamasotilaat asuivat. Tilaan kuuluu tyypillinen laaveri makaamista varten, puukaminan lämmitystä ja ruoanlaittoa varten sekä pientä tarpeistoa. Liittyminen tuliasemiin. Korsusta johtaa kapeat yhdyshaudat ulkopuolella sijaitseviin panssarin torjuntatykin ja miehistön tuliasemiin. Se kuvaa hyvin sitä, miten miehistö siirtyy lepotilasta nopeasti taisteluasemiin ilman, että joutuu liikkumaan avomaastossa. Tämä tukikohta antaa hyvän käsityksen siitä, millainen arki ja taistelu oli jatkosodan asemasotavaiheessa. Moi. Ai. Miltä se näyttää? Näytä hyvältä. Aikamoisia On. sodan Ihan jännittävää. vähän. Isoja on kaikki. Mä kuvaan nämä, niin mennään junalla sitten. Parolan panssarimuseon ulkoalueella sijaitseva panssarijuna on kokoelmien harvinaisuuksia. Se on Suomessa täysin ainutlaatuinen ja maailmanlaajuisestikin hyvin harvinainen kokonaisuus. Junakokonaisuus ja sen historia. Koottu useasta junasta. Museon panssarijuna ei ole alun perin
pysynyt täysin tällaisena yksittäisenä vaunustona, vaan se on koottu useamman eri panssarijunan vaunuista yhtenäiseksi näyttelyrungoksi. Vanhin junan vaunusta on valmistunut jo vuonna 1915. Ensimmäinen vaunu saapui Parolaan vuonna 1969. Kato. Joo, tykkikisellä. Tukki on täällä. Ootko sä ennen nähnyt? Ei. Ihan mahtava. Oo, en minäkään ole. Ei. Elokuvissa joskus. No. Kato iso tukki on. Joo, Kato. täällä on veturi. On veturi. Varmaan tosi vanha nämä. Mä luulen sodan-aikaisia. No. Tai siis, en tiedä onko vanhempi. Aseistus ja rakenne. Panssarijunat koostuivat tyypillisesti veturista, joka sijoitettiin usein junan keskivaiheelle suojaan, sekä panssaroiduista tykki-, ilmatorjunta- ja konekivärivaunuista. Junan keulalla ja perässä käytettiin usein niin sanottuja hiekkavaunuja, eli torjuntavaunuja, joiden tehtävänä oli laukaista mahdolliset kiskoille asetetut miinat ennen arokkaampia taisteluvaunuja. Käyttö sotavuosina. Panssarijunilla oli merkittävä rooli jo vuoden 1918 sodassa. Toisessa maailmansodassa, talvi- ja jatkosodassa suomalaiset panssarijunat toimivat erityisesti rautatie-ilmatorjunnassa, rannikkopuolustuksen tukena sekä radanvarsien tulitukena. Jatkosodassa suomalaiset saivat myös sotasaaliksi neuvostoliittolaisia panssarijunien vaunuja. Nykyinen kunnostus ja näyttely. Entisöinti ja maastokuviointi. Panssarijuna kävi läpi mittavan kunnostusprojektin, jossa juna palautettiin jatkosodan aikaisen 1942–1944 rautatie-ilmatorjuntapatterin ulkoasuun ja naamio maalattiin historialliseen maastokuviointiin. Suojakatos ja opastussilta. Juna on nykyään sijoitettu teräsrunkoisen suojakatoksen alle, mikä suojaa sitä sääolosuhteilta. Kävijöille on rakennettu kulkusillat, joiden ansiosta junaa ja sen aseistusta pääsee katsomaan lähietäisyydeltä ja hieman korkeammalta. Yhteen vaunusta on rakennettu myös erillinen panssarijunien historian esittelytila. Parolan panssarimuseon panssarintorjuntahalli esittelee tiivissä paketissa suomalaisen panssarintorjunnan koko historiallisen kehityskaaren.
Rakennus kokoaa saman katon alle aseet ja välineet talvisodasta aina sodan jälkeiseen aikaan asti. Hallin keskeinen sisältö. Varhaiset ja tilapäiset torjuntavälineet. Hallissa esitellään, miten talvisodassa jouduttiin torjumaan hyökkääviä vaunuja polttopulloilla eli Molotovin koktaileilla sekä kasapanoksilla ennen kuin varsinaista kalustoa oli riittävästi. Panssarin torjuntatykit. Esillä on laaja kokoelma eri maiden valmistamia ja Suomen käyttämiä panssarin torjuntatykkejä. Mukana on muun muassa suomalaisten ja saksalaisten käyttämiä keveitä ja raskaita tykkejä, kuten kuuluisa saksalainen 75 mm PAK-40. Singot ja raskas aseistus. Näyttely kattaa jatkosodan tehokkaat saksalaiset onteloaseet eli panssarinyrkit ja panssarikauhut, jotka muuttivat panssarintorjunnan tehon kesällä 1944 taisteluissa. Sodan jälkeinen kehitys ja ohjukset. Kokoelma ulottuu kylmän sodan aikaisiin sinkoihin, kuten kotimaiseen Sinko 95 eli Musti, aina moderneimpiin panssarintorjuntaohjuksiin asti. Hallissa on myös interaktiivinen laserpohjainen tykkisimulaattori, jossa kävijät pääsevät kokeilemaan panssarintorjuntatykillä tähtäämistä ja ampumista käytännössä.